Meneekö noin kuvausryhmälle? Sepolle sitten mehua. Mä muistan kyllä, mitä kukakin on tilannut. Hyvä. Ressukko varmasti ihan poikki. No hei, kyllä tässä pärjätään. Suuta kuivaa perhanasti. Hei, ja kun saadaan teidän videokuulle levitykseen, niin teille riittää keikkaa enemmän kuin ehitte tehdä. Ja TV-yhtiöt maksaa tollasista musavideoista ihan mitä pyydätte. No se ei olisi kyllä pahitteeksi. No. Sulla oli tää erikoisjuoma. Ai niin, just hyvä, kiitos. Jaha. Ottakaapas siitä jokainen. Ja, no niin, kohottakaamme Malja Duo Osmolle ja kiitokset teille. Seppo hei, sulle myös. No, otetaan kuitenkin. Helvetti, tämähän on kuohuviiniä. Senhän pitää olla alkoholitonta. Ootko sä nyt ihan varma? No kyllä mä nyt viinan maun tunnistan. Ootko sä hullu? No, ehkä mulla meni lasit sekaisin tässä hässäkässä. Mutta ei kukaan nyt viinatippaan kuole. Seppo on antamuskuurilla. Silloin pisarakin on liikaa. En mä nyt voinut Sepon lääkityksestä tietää. Sepon sydän ei lyö. Auttakaa nyt! Auttakaa!